työasennot. Voi hyvä ystävä, oiskohan tauon paikka? Selkä varmaan kiittäisi. Kyllä varmasti kiittää. Aivan tuleessa kerta kaikkiaan. En jaksa tätä. Oiskohan aika hieman suoristaa selkää? Noihin harteisiin taitaa sattua. Totta. Eiköhän aloiteta taukojumppa. Päästä kädet rennosti siihen sun vartalon vierelle ja lähdetään pikku hiihtoretkelle. Kädet heiluu eteen, taakse. Vuorotahti hiihtoa. Polvet joustaa eteen, taakse. Eteen, taakse. Välillä voit pikkasen kurkata maisemia sieltä sivulta. Kierto, kierto, kierto. Ja sitten hiihdetään taas suoraan eteenpäin. Ja sitten seis. Seuraavaksi lähdetään souturetkelle. Kädet eteen ja vuoro soutua. Kierto, palautus. Kierto, palautus. Katse kääntyy. Ojenna selkä. Veto alas. Veto alas. Vielä. Ja ota muutama pikkasen ylemmäs. Eli kierto vähän ylemmäs. Kierrä vähän ylemmäs. Ylös. Ja viimeinen kerta, seis. Koukista nyt kyynärpäät, tuo sormet olkapäille. Sivutaivutus. Kurota tuonne sivuyläviistoon. Palauta. Ja sivutaivutus, palautus. Sivutaivutus, palautus. Ja tunne venytys siellä ihan kyljessä. Lantiossa asti voi tuntua. Kurota, palauta. Kurota, palauta. Vielä. Vielä. Ja viimeinen kerta tuonne ylös ja sitten seis. Päästä kädet rennoksi. Jotta saataisiin sieltä pohjastakin veri kiertää, niin nouse varpaille alas. Varvistus alas. Ota nyt olkapäät mukaan. Olat ylös, alas. Ylös, alas. Hartiat korkeat. Ja ylös, alas. Ylös, alas. Ylös. Viimeinen kerta. Ja seis. Ja lopuksi vähän venytetään niskan lihaksia, hartiasedun lihaksia. Kallista pää sivulle. Ja toinen käsi pysyy rentona. Paina sitä sinne alas. Tunne venytys siellä kaulan sivupuolella. Ja nosta pää pystyyn. Vaihdetaan toiselle puolelle. Kallista korva lähelle olkapäätä. Ja nosta pää pystyyn. No niin, eikö tullut paljon virkeämpi olo?